No niin, on jo vlogs taas. Ja uuden videon pari. Se on taas keskustan lähtö. Juu. Mulla on nää mukana älä huoliko. Miksei mulla olisi? Mä oon aina. Se menee. Ja hän on taas täällä. On isäpuolen tyttö on täällä taas. Musiikkia viime ällästä. Varmaan Ivania. No. Eikö se mun lähtenyt soimaan? Ei. Joo. Mä olen taas tänä kesänä kahden kerran keskustassa. Tai tää on mun toinen kerta ja tänään. Mä olin aiemmin silloin jaksanut ottaa mitään kameramessi. Et näin. Huomenna ei vois mennä. Näin kahden kerta. Nyt on vielä kulmaan. Et näin. Se on niin kummata. Se mun laulu, mitä minne vaan, tai minne vaan, niin sitä on katsottavasti muita laulu, mitä minne vaan tuli, niin vielä mitä se menee taas ja vielä jousee lauluja Arttu Viskari Suomen muuta sen pilven alla, sitä ei ole kukaan katsottu. En mä raju, nyt se on katsottu. Kai. Ei halua katsoa. Niitä. Että näin. Mä tulen vähän videoon tänne mennä vloggikanavalle. Juu. Varmaan juokan sen. Se menee taas tonne. En tiedä. Tämä on itse asiassa ihan hyvä biisi, tämä Iivanin laulajan tekemä. Ihan oma tekemä, säveltänyt ja sanottanut. Tämä on biisi. Pikku Jonne näkyy.
tätä kaikille. Joo. Kyllä niin. Mahtava ääni on. Ei muuta voi sanoa. Mä opettelen täällä. Se on moikkaa.